Ma niin stressaantunut, niin stressaantunut. Tuu tänne. Tule, auttamaan minua. Mie teen häijän kutsuvieraslistaa, kuule. Mie teen oikein isot kirkkohäät. Ai, kuinka se sun pihi Arne siihen suostuu? Mie pakotan. Mut kyllä tätä väkkeä kuule kertyy. Kato nyt, kuule, mikä litania ihan pelkkiä serkkuja. En mä jaksa tylsiä ihmisiä. Mua kiinnostaa pätkääkään. No kun sä oot isse niin ikävä ihminen. Kuule, mie heitän sinua morsiuskimpuun. Se tietää sinulle onnea. Häitä. Se on vanha taika. Mut kuule, tuota, kato, mie ajattelin, että en mie tuota kekeä kuitenkaan käske. Vaikka serkku onkin, mut muistat siellä kuule raisku häissä, kun se on niin humalassa papin puheessa, että mitään selvä, kun tää yrisee etupenkissä, muistat siellä. Muista. Voi ei, kutsutaan se kekin kaveri, mikä se oli? Se Rillipäin. Niin. Eikä, kun sehän on kuokka vieras. Tilapäinen ravintola tuttapuus. En mie muista edes nimeä. Hei, otetaan selvää se nimi, se oli kuule hirveen komea. Kato, heität sitä kuule kimpula, mä hoidan lopun. Eikä, kun tätä väkkeä kertyy muutakin. Ai maailmako tullut kalliiksi. Oi, oi, mitä sä tota mietit? Noin vasta sun ekat häät. Mieti sit, kun teet tota listaa kolmatta kertaa. Ai että sä osaat olla ilkiä. Mut hei, mitä me laitetaan sinne päälle? No, miepä ainakin morsiuspuvu. Herra isä, sekin pitää tilata. Niin ja mä, mitäs mä laitan? Mä laitan kans jotain valkoista. Etä siihen, voiko morsia vaan valkoisi? Säännöt kieltää. Hei kuule, niitä sääntöjä muutetaan. Kato, siis mun on pakko erottautua sieltä joukosta. Sä voisit laittaa jonkun vaatimattomamman asun. Paat jotain tummaa. Ai niinku surupuvu, mie on morsian. Just siksi. Sulla on jo mies, mulla ei oo. Paat jotain tummaa.